suuntaan tai samaan aikaan, 8.30. Tätä voi myös kuunnella sitten internetin kautta osoitteessa www.columbus.fi ja sitten se venoviiva ja pentti.toikkanen. Ja rukoillaanpa tähän aluksi. Kiitos Jeesus nyt, että näet jokaisen kuulijan, joka on tahdot vaikuttaa niin, että sinun tahtosi tapahtuu tämänkin ohjelman kautta, niin kuin kaikki muutakin, missä julistetaan sinun evankeliumia. Herra, näet kaikki, jotka eivät ole vielä uskossa ja kaipaavat näitä asioita, Herra, kohtaan nyt, kohtaan sillä tavalla, että me pääsemme todelliseen vapauteen ja sinä näette kaikki kiusaukset ja kaikki ne vaikeudet, missä ihmiset tänä päivänä elävät, Herra Jeesus. Kiitos, että sinulla on voimaa ja kaikkien pimeiden valtoja, niin sinä vaikutat siellä, missä on sairautta ja kipuja ja kärsimystä, Jeesus. Kiitos tästä evankeliumista. Kiitos, että se ei pyhänä palaa. Jeesuksen Kristuksen nimessä, amen. Vaan tämän aluksi sitten Hesekiel 10 ja siitä 4 eteenpäin. Ja Herran kirkkaus kohosi kerubin yltä temppelin kynnyksille ja pilvi täältä temppelin ja esipiha tuli täyteen Herran kirkkauden huonetta. Ja sitten siitä vielä 11 ja 23. Ja Herran kirkkaus kohosi ylös pois kaupungin keskeltä ja asettui vuorelle, joka on itäänpäin kaupungista. Ja tässä on taas tämmöinen negatiivinen asia, mutta kuitenkin tämä tuli Jumalalta. Minä tiedän, että tänä päivänä julistetaan paljon sellaista vääränlaista evankeliumia sillä tavalla, että puhutaan vain siitä, että Jumala on hyvä ja Jumala on hyvät asiat ja Jumala on kyllä hyvä, mutta kun me luomme Raamattua niin kuin se on kirjoitettu ja katselemme sieltä näitä, mitä rohetat, oikein Jumalan rohetat antoivat mutta sanomia, niin vielä on paljon myöskin sen kaltaisia, tämän kaltaisia sanomia sille, että Jumala on totuudellinen, jos siellä eletään väärin, niin Jumala on rakkaus ja sen tänne Jumalan rakkaus pakottaa ihmisiä ja pakottaa Jumala ja pakottaa niin kuin antamaan tämänkin kaltaisia sanomia, että ihmiset kääntyisivät pois siltä pahalta tieltä, mutta jos ihmiset elävät vääryydessä ja valkaisevat, niin kun siellä Jeesuskin sanoo aina siellä rohetat kaikille vanhaisille universiteetimintin sitä, että niin oli niitä rohetoja, jotka valkaisivat sen ja sanoivat aina, että te olette Jumalan valittu kansia, teillä käy hyvin ja teillä on hyvä tulevaisuus, vaikka he elivät synnissään sillä tavalla, mutta sitten Jumala oli aina sillä muutama sellainen oikea rohetta ja he antavat aivan toisenlaisia rohetioita, mutta sitten kun katsommekin, niin nämä rohetiat toteutuivat, vaikka ne olivat kovia ja siellä tuntuisi, että miten rakkauden Jumala voi antaa niin kovia noita sanomia, mutta sen tänne juuri, että rakkaus on totuudellinen, ja jos ihminen elää väärin, niin se on menossa kuin tuomelään, niin Jumala haluaa pelottaa ihmisen. Sen tänne tänä päivänäkin Jumala antaa tämmöisen kovan sanoman seurakunnalle, koska seurakunnassa ei kaikki ole oikein. Ja siellä kun sanoo tänä päivänä, niin siellä joutuu oikein vaikuttaviin. Se ei ole ihan, saa oikein kovaa palautetta siitä, että pitää olla sanoneva, pitää olla. Nyt on oikein semmoinen liberaali evankeliumiyhdistys ja sellainen opetus vallalla, että se pitää olla sellainen juuri, että ei ole niin väliä, että pitää olla avara katseen ja että nyt ollaan tätä aikaa eletään, mutta tämä ei ole oikein Jumalan mukaan sitten, vaikka maailma muuttuu, tämä on paheneita maailmaa, mutta Raamattu sanoo, että Jumala ei muutu, Jumala on muuttumaton, eilen tänään ihan kaikkisesti ja sen tänään, jos me halutaan päästä Jumalan taivaaseen, haluamme päästä Jumalan siunauksista osalliseksi, niin meidän pitää lukea myöskin tämmöiset Raamatun kohdat ja soveltaa ne oman elämäämme, mutta sitten tulee se Raamatun ihmeellinen totuus siinä, että meidän ei tarvitsekaan itse taistella ja tässä on se Jumalan ihmeellinen päästys sanoma siinä, että niin me emme pysty täyttämään tätä lakia, ei pysty israelilaisetkaan, eikä se Jumalan tahto olekaan, vaan se vanhan testamentikin uhrilaitos oli vain tulevaisuuden varjelu. Ja ne kaikki uhrit, ne hieman tuhat, että kaikki ne ei voineet sovita syntiä, vaan Jumala oli jo ennen maailman perustamista meidät valinnut Jeesuksessa Kristuksessa. Ja hän silloin jo tiesi, että hän joutuu lunastamaan tuon ihmisen, joka loi hänet omassa omakseen ja antoi hänelle vapaan tahdon. Mutta Jumala ei halunnut luona sellaista robottia, joka olisi kyllä kestänyt tässä ajassa, mutta hän antoi tuo sellaisen oman kumansa, joka voi itse valita, haluaako hän palvella Jumalaa vai haluaako hän sitten palvella tämän maailman ruhtinasta saatanaa ja sen tähden sinä saat tänä päivänä valita sen. Ja tänäkin päivänä seurakuntien kohdalla juuri tämä on monen kohdalla käynyt juuri näin, että Jumalan henki on poistunut seurakunnan keskeltä ja tänä päivänä niin kuin silloin kun katselemme tämä kirkkohistoriaa, niin me näemme siellä, että siellä seurakunta meni pimeyteen. Vaikka alkuseurakunta oli vain palava seurakunta ja se oli voittava seurakunta. Ja lyhyessä ajassa ne julistivat tuon evankeliumin siihen aikaiseen maailmaan. Vaikka ei ollut näitä nykyaikaisia vehkeitä ja välineitä, joilla se olisi jo helppo tehdä. He vaan sen Aasian kautta ja veneillä menivät siellä. Mutta heillä oli voitelua, heillä oli voimaa. Sitä,
niin se oli. Ja pyhähenki voimassa virvoituksessa tuo seurakunta kasvoi. Se oli, se olisi tänä päivänäkin Jumalan tahto, mutta seurakunnat ei kasva, vaan ne menettävät koko aika jäseniänsä. Toki on sellaisia seurakunta, jotka kasvavat, mutta siellä on juuri päästy tähän, että Jumalan pyhähenki vuotaa siellä. Ja siellä sitten kun ihmiset juoksivat näitä ihmisten perässä, ja siellä tulee niin paljon tänä päivänä, on niin paljon niitä vaaria voiteluita, vaaria herätyksiä. Sitten aina sitten, kun ne vaikuttavat siellä vuosia ja vuosikymmeniäkin jopa, sitten se paljastui, että tämä ei olekaan ollut oikein. Tämä, ja siellä on ollut niin paljon niitä varoituksia, varoittavia, joilla on ollut niitä pyhähenki antamia armoja, korvat ja silmät nähdä ja kuulla. Ja sitten ovat herkkiä tuonne pyhähenki äänelle. Niin siellä he ovat varoittaneet, ja olen lukenut niitä paljon, ja aivan oikein he ovat siellä, ja näkee oikein, että he ovat Jumalan asioita siellä. He ovat varoittaneet, että tämä ei tämä ihminen, ei nyt ole oikein, että varokaa tätä, mutta siellä on sitten tällaisia pahantuneita vanhemmista veljiä ja työntekijöitä, jotka kutsuvat näitä. Ja sitten näissä on aina se yhteyden piirin, että näillä on vanhoja se evankeliumin julistus. Näillä ei ole niin vanhoja sitä, että he julistavat sitä aina, että me olemme väkevät ja me teemme näitä asioita, he heittävät siellä niitä takkeja ja kaikkea, ja sitten he jakevat tuota voimaa, ja että meidän kautta, antakaa meille rahaa, niin me haemme näitä, ja kutsukaa meille, niin vain meidän kautta tulee tätä voitelua, ja siellä on pitänyt aika sopia, että jos ei huomaa tuota asiaa, ei se ole Jumalasta, ja se on henki väärin, se ja hedelmä on sitten, kun se, mutta siinä monta kertaa menee vuosi ja vuosikymmeniä ennen kuin hedelmä alkaa opin sitten, kun näkemään kaikille seurakunnan, niin niitä peitellään ja niitä selitellään, ja niitä julistetaan, että te olette väkihenki. Ja kaikkein, koska siellä sitten on tämä sallivuus, siellä saa elää huolimissaan, siellä saa elää kaikkia, mutta se kyllä yritetään sitä peittää, kyllä kun yritetään niin sitä rahan tähän ja kaikki mainin tähän, niin kuitenkin peittää, mutta salassa he elävät sitten näissä synnyissä, henki on hirvittävää. Ja sitten sellainen, joka elää tulevalla Jumalan tahdon mukaisesti, näkee tämän asian, ja tänä päivänä seurakunnat menettävät jäseniä. Siellä on jopa vapaassa suunnissa kaikissa, siellä aletaan menettävän jäseniä valtavasti. Ja tuo seurakunnan eteneminen ja sen kasvaminen on niin työlässä, sen tähden juuri, että siellä on tuo salvuutta. Ja siellä on vanhemmissa kaikissa, siellä on niin paljon sellaista taistelua, vääränlaisia työntekijöitä. Siinä on tullut sitä lustetta, ja se on Raamattu varoittaa, että siellä sitäkin on siellä, ja Raamattu, ja Jumala on niin tarkka siitä, että Jumala kieltää oikein siellä, että kun näette tuon lusten, niin antakaa sen olla leikkuusin, elon leikkuusin asti, että enkelit tekevät tuon elon leikkuun, tai Jumala ei ole yksikään, joka on oikea, että sitä ei nyhdettäisi pois, sillä me ihmiset tekisimme väärin, me nyhtäisimme sellaisen, mikä olisikin oikea, ja antaisimme väärin elää, mutta kun Jumala tekee tuon leikkuun, ja se on lähellä tuon leikkuun, sinä joka älät vääryydissä, älät synnissä, ja pidät elät sillä leveä tietä, ja se leveä tie ei tule viemään Jumalan tarjoamaan sinne, et koskaan tule pahaseman perille, vaan kaikki tie vie Jumalan tarjoamaan sinne. Siellä vaan koetaan noita, kun te taivas asioita, siellä koetaan noita ihmeellisiä ihmeellisyysvuodikokemuksia, ja siellä Jumala laskee pian niin voitelun ja voiman, mutta hän puhdistaa sinut ensin, ja ensin pitää tulla tuonne verilähteelle, ristijuurelle, ja siellä koetaan tuo syntin anteeksi antamus, ja sitten sinä koet, että sinä iloitset hengissä, että sinun syntesi on pois pyhitty, sinä uskallat mennä tuolle Jumalan pyhän alttarin ääreen sinne, tai maailman kaikkien pyhimpään, ja sinä tiedät, että Jeesuksen veressä sinä olet otollinen Jumala edessä. Silloin tällöin aina siellä sitten saa kokea muuta, että lasketaan, poistetaan tuo väliverve, ja siellä annetaan kokea muuta taivashetkiä, ja se virvoittaa enemmän kuin mikään muu, ja se näyttää semmoisen, joka valtaa lihassa, että tuo vaimus vaikuttaa niin ankealta, tuntuu, ja sen tänne uskova, siinä aina on joskus pidettäkin sillä, että he vaan sillä kikkustuu se keino, että ovat sillä rukeutuvan rahoittuja, ja niitä virisiä, mutta se ei ole sitä. Se on Jumala, kun on sydämessä ja synnit on pois pyyhitty, niin se on niin otollinen, se on niin, siellä on tämmöinen riemu ja iloa siitä, että tämä hetken kestävä aallisuus, mitä me elämme täällä ajassa, niin ja se riemu saa kokea, ja sydän, kun sinä saa olla luojaisen kanssa yhteydessä, ja synnit on pyyhitty pois, niin se on parasta, mitä ihminen voi koskaan kokea, tämä ajallinen, tämä maallinen, tämä korska, tämä on tuollainen semmoinen roska ja semmoinen saasta, niin kuin se oli Paavalille, kun hän pääsi kokemaan sinä tämän päin, hän sinultaan poistettiin nuo verrot tähän, sinä kokea, tähän ennen oli ollut, siinä Kristuksen ristin violi, siinä oli vain muut Jumalan seurakunta, ja sitten hän saa tunnettua kohdata Jeesuksen Kristuksen, niin silloin hän saa kokea sitä, että kuinka tyhjää se on, kuinka määrässä hän on ollut, ja kun hän sai siinä pyhänkin kasteen ja voimaa ja voitanon, ja siellä kaikkella, missä hän olikin kahleissa ja kaikissa, ja missä hän ruoskittaa se kaikissa, hän iloitsi, hän oikein julistin, siellä hän siellä tuoretta se kansa, niin siellä kun ne vanhassakin siellä pieksettynä ja kaikissa haavoilla, niin oikein ylistyvät siitä, että saavat olla osallisia Kristuksen kärsimyksiin. Ja tänä päivänäkin siellä koetaan todellista iloa vain siellä, missä on tämän kaltaisia, on koettu tuon syntien anteeksi antamus
Sehän on lyhyet elinvuodet Jumalan kanssa. Ja missä koetaan, että tulkoon Jeesus milloin vain, niin synnit on anteeksi annettu. Missä ei ole syntiä painia, oma tunteen sohima, niin siellä vaan koetaan tuon Jumalan. Jumala on sun jutun läsnäolo ja sinä riemuitsee siellä. Ja se on se kaikkein tärkeintä sydämen olotila. Ja siellä Raamattu sanoikin, että yli kaiken järjelle sydämesi. Ja sieltä sinne lähtee tuo Jumalan rakkaus. Kyllä kun siellä kun Jumala ihan on siellä se tulee vaan siellä, kun koetaan tämä asioita. Ja lähtee vaan katsomaan sitten eteenpäin noita. Ja luetaanpa sitten Juhuna sitä Juudaksesta vähän sitten. Johannes 12:4-6. Silloin sanoi yksi hänen opetusapistonsa, Juudas Iskariot, joka oli hänet kavaltava. Miksi ei tätä vuodetta myyty? 300 dinaaria, niitä annettu köyhille. Mutta tätä hän ei sanonut sen tähden, että olisi pitänyt huolta köyhistä, vaan sen tähden, että hän oli varas, että hän rahakukkurin hoitajana otti itselle mitään. Siihen oli pantu. Ja tässä nähdään, vaikka hän oli kulki siellä itsensä Jeesuksen Kristuksen kanssa ja näki kaikki ne ihmeet siellä. Ja aivan loppuun saakka siellä hän sitten kulki ja näki tämmöisen asian sitten, niin, ja hän heti hyökkäsi siinä, kun näki, että rahaa vietiin siitä, ja tämä on juuri tänä päivänäkin tuo raha, ja saa muuta sanoa, että raha on kaiken pahan alku ja juuri, ja se on monelle semmoinen kompastuskivi tänä päivänä, ja voi olla köyhäkin, ja tuo raha voi tulla siellä kompastuskiveeksi, ja sen tänne, se ei ole niin tärkeää, kuinka paljon sitä vaan se suhde siihen rahaan, ja siitä voi tulla himo, niin kuin voi tulla monista muistakin asioista, ja noista himoistakin tänä päivänä sinä pahasti, vaan sillä, että sinä tulet Jeesus Kristuksen nykyy. Luettuun kolmella veren tykö ja siellä sinulle julistetaan syntin anteeksi antamus. Ja voit siellä vedota siihen ja omassa kotilasta herätään sitten siellä, kun tiedät oikein uskata ihmisiä, niin siellä saat kokea, miten sinut vapautetaan sinne niistä kahleista ja saatan yrittää sitoa tänä päivänä. Niitä kahleita on niin paljon ja raha on kyllä yksi siellä, mutta siellä on niin monia muutenkin. Ja tänä päivänä on taisteluita siellä rakunnan keskellä. Siellä raamatusessa, mistä ne tulee mun taistelut tänne keskuuteen, niin se on juuri tuo ihan himoja. Kaikki se elämän korskea tämä, että halutaan mainita ja kunnia, rahaa ja kaikkia tämän kaltaisia asioita. Tämä maailma haluaa näitä ja tämä maailma ei ruhtumus, kun mä tarjoakin niitä. Mutta siinä Jumalan kanssa semmoinen ihminen, joka on täynnä Jumalaa, niin se haluaa tallentaa tuolla taivaaseen ja siinä korjaa ruostet raskaan. Siellä sitten, kun me olemme, vaellamme oikein Jumalan edessä. Ja Raamattu sanoo meille, että millä te tuomisitte, sillä teitä tuomitaan sen tänne, meidän tulisi on armollisia tuomisimme kohtaan. Ja siellä ensin, kun luomme sinne Roomalaiskirjeessä, niin siellä ensimmäisessä luvussa, että Paavali hyökkää tuota todellista synnin kaupunkia vastaan siellä, että homoseksuaalisuus ja kaikki on vastaan, että miten, kuinka kauhistava asia tämä on, ja tänä päivänäkin meidän pitäisi julistaa ne, niin kuin Paavalikin julisti, eikä selitellä niitä asioita, ja oikein miettiä, että onko tämä nyt oikein, ja niin kuin vielä tänä päivänä se suurissa seurannassa on, ja tänä päivänä on kokenut noita pastoja, missä siellä vapaassa suunnakin keskustelupastoja, missä ihmiset julistaa, niin siellä on paljonkin sellaisia, jotka puolustavat näitä asioita, riittävät jopa Raamatulla puolustaa omia sairaita tapahtumuksia, mutta Raamattu sanoo kylmästi näistä asioista, ja tänä päivänä on Ruotsissa jo muuri, ja monessa muissakin muassa alkaa, se on Suomessa ja kaikkialla, että niin kuin, ettei voida uskoa sanoa enää näitä tämmöistäkään syntiä synnyksiä, ja siellä alkaa oikein vedetään oikeuksia, jos alkaa puhumaan tämän kaltaisia asioita, ja sen tänne ajanumma nyt tämä loppuun kohdeen, ja siitä on Raamattu varoittaa meitä kaikilla tavalla, ja siinä Jeesuksessa, kun näette näitä päivänä nähdään, niin alkaa pelittymään, iloitkaa, nyt on se iloitsemisen aika, ja Jumalan taistelua tämä on, niin ei tämä ole ihmisten taistelua, vaan Jumala vie tämän päätöksen, ja silloin kun mä oikein asennumin näihin asioihin, juuri tämä synti on sellainen, ja nämä kaikki on siket meillä, mitä meillä on, niin meidän pitää oikealla tavalla suhtautua näiden asioihin ja sitten vaan Jeesuksen veressä, Jeesuksen nimessä meillä on vapaus näistä asioista. Me voi monta kertaa siellä lukea noita asioita, näkee ja omalla kohdallakin aina, sitä alkaa lihansa taistelemaan näissä asioissa. Saatana on oikein mestari näissä asioissa ja se syyttää, että sieltä koskaan pääsee vapaaksi. Se on turhaansa asioissa, että sinusta ei ole näihin asioihin, mutta sinun ei tarvitsekaan olla, vaan Jeesus Kristus on ja hän on kaikki, kun hän tulee sun sydämeesi, hän taisteli ja hänessä sinulla on voitto ja voima. Olepa miten heikko tahansa, olenpa sinun asiasi minkälaisi tahansa, olipa sitten mitä tahansa, niin tänä päivänä sen pääset vapauteen. Jeesuksen Kristuksen nimessä on vapauttava voima tänä päivänä. Pimeyden täytyy, saatanan täytyy päästä sen vapauksiin. Sinä olet vapaa, kun sinä myydät Jeesusta Kristusta tulemaan sinun sydämeesi. Ja hänen veressään sinulla on täydellinen lunastus, täydellinen anteeksi antamus. Ja vaan siinä sinä pääset vapauksiin. Ja luetaanpa sitten vielä eteenpäin siitä. Luukas 24 ja siitä 26 ja eteenpäin. Eikö Kristuksen pysynyt tätä kärsimällä sitten menemään kirkkauteensa? Ja hän alkoi Mooseksesta ja kaikista profeetoista ja selitti heille, mitä hänestä oli kaikissa kirjoituksissa sanottu. Ja kun ne lähestyivät kylää, johon olivat menossa, niin hän oli aikovinaan kuuluvia edemmäksi
tahtovat häntä sanoa, niin jää meidän luoksemme, sillä ilta joutui ja päivä on jo laskemassa, ja hän meni sisään ja jäi hänen luoksensa, ja tapahtui, kun hän oli aterilla heidän kanssaan, että hän otti leivän, siunasi morsia ja sanoi heille, no niin jo, ja silloin hänen silmänsä aukenivat ja tuntivat hänet, kun hän katosi heidän näkymistään. Ja sitten kun Jeesus otti tuon leivän ja murkusia, silloin he tunsivat hänet, tuossa puuttuu tuo yksi lain, mutta niin kuitenkin niin silloin he tunsivat hänet, ja tänä päivänäkin Jeesus tahtoo niin kuin, että ilmastoon meidän elämäämme juuri silloin, kun hän tuo Jumalan, hän on Jumalan sanaa, ja silloin kun me murremme Jumalan sanaa, silloin me ymmärrämme tämän asian. Jumalan asiakkaan eivät ymmärrä oikein tuota Uutta testamenttia, mutta kun me seurakuntana, ja se on Jumalan palvelijana, silloin kun me olemme täällä Jumalan pyhä henkeä, niin silloin me ymmärrämme tuon asian, että ja että pyhähänkin vaasi ilman asia, että kun me selitämme juutalaisille näitä, mitä uutekista miten on, niin siellä on yhdessä tehtävissä, palvelin kautta ja kaikkea. Siellä on kyllä Jumala antoi hänelle viisauden, ja minulla on muillekin tuolla apostoleille, niin heillä on viisaus, ja siellä on sitä Jumalan viisautta tulee ilmi, ja se, ja tänä päivänä Raamattu antaa sillä, että uuden liiton palvelijana me olemme Jumalan pappeja kaikkea, ja jokainen, joka on tullut uuden liiton palvelijana, tänä päivänä me olemme pyhähänkin puoletettu, ja pyhähänkin jokaisen uskon sydämessä, ja on sellaistakin opetusta, että niin, ihan tuolla karismaattisessa seurakunnan kokouksessa olen kuullut sillä, että miten pappi julistaa, että pyhähänkin olisikaan jokaisessa uskovassa, mutta ne on juuri vaaria julistajia tämän kantaisia. Ja nämä päivänä alkaa olla siellä ja täällä, me näemme aina, että siellä nousee uusia opettajia ja aina, ja se onkin väärää, ei vaan jokainen uskovainen on vain sellainen, jokainen Jeesuksen lapsi on, ja Jumalan lapsi on sellainen, jossa asuu pyhähenki. Ja silloin kun sanotaan, että uskon, että pyhähenki tulee sinulle, ja silloin Raamattu sanotaan, että kenenkään opetus on tarpeessa. Mutta toki Jumala antaa näitä raamattokuulia kaikki, että sillä saataisiin opetusta, ja hän antoi sitten opettajia ja kaikkia pastoreita kaikkia, mutta kuitenkin, että kun me tiedämme, että me vallamme Jumalan yhteydessä, niin meillä pyhähänkin avaa meille näitä asioita, niin voidaan selittää näitä asioita, ja sellainen niin kuin juutalaiset, jotka elävät vielä siinä lakiliitossa, niin he eivät ymmärrä näitä asioita, he eivät ymmärrä, mitä niin Jumalan uusi liitto oli, niin kuin Jumala antoi tuon liiton, niin ja se tuli Jeesuksen Kristuksen kautta, hän oli tuo välimies, mutta he ymmärtäneet sitä, ja sen tämän hän tässäkin selittää näille, sitten kun hän oli kuollut ja hän sitten ilmestyi siinä, niin hän selitti näille opetuslapsille siinä, en muuksin tiedä tätä asiaa, ja he eivät ymmärtäneet, mutta sitten että mä lähtin oikein Moosiksesta asti, ja siellä ne Raamattu on, vanhan testamentti, ja puhutaan Jeesuksesta aivan sieltä alkulehdistä lähtien, ja ihan sille koko se testamentti, uusi ja vanha testamentti, se on kertomus Jeesuksesta Kristuksesta, hän tuli lihaksi ja suitti meidän syntymiä, vain hänessä me voimme koskaan päästä Jumala taivaaseen. Ja luotamme sitten lisää, että Jesaja 61:1-3. Herran henki on minun päälläni, sillä hän on luonnut minut julistamaan inosamaa nöyrille, lähettänyt minut sitomaan särjettyjä sydämiä, julistamaan vangitulle vapautusta ja kahdetulle kirvoitusta, julistamaan Herran otollista vuotta ja meidän Jumalamme koston päivää, luoduttamaan kaikkia murrallisia. Ja tässä on se sanoma sitten, mitä Jeesus Kristus on tullut tekemään. Ilosanomaan nöyrille ja lähettänyt sitomaan särjettyjä sydämiä, julistamaan vangitulle vapautusta ja kahdehtiluille virvoitusta. Ja sitten kuitenkin tässä on vieläkin sinä, että Jumala on kostonpäivää. Jeesuskin Kristuskin julisti tätä päivää. Ja kostonpäivä, sekin kuuluu tuo evankeliumi. Ja niin kuin tässä oli tuo alussa, niin että Jumala haluaa myöskin sitä tänä päivänä, vaikka hän on rakkaan Jumala, hän on rauhan Jumala, hän antaa juuri näitä asioita, hän tänä päivänä näkee sillä, hän katsoo seuraa niitä, jotka ovat sidoksissa tänä päivänä, kulkoo seurakunnan kunnossa toisiin ja sitten etsivät tuota vapautusta. Ja siellä on niin paljon vääränlaisia voiteluita ollut, ja ihmiset on siellä tänä päivänäkin siteissä, mutta Jumala on armeijaiset ajatukset sellaisia kohtaan, ja hän haluaa virvoittaa, hän haluaa oikein antaa sellaisen väkevän Jumalan voitelun sinne, laskeutua sillä tavalla, että siinä koetaan muuten, se ei ole ihmisen työ, eikä se taistelu ihmisen taistelu, vaan se on Jumalan taistelu ihan. Siinä on pimeys oltiin vapisee ja pimeinen ruhtunut kaikki ne saastaiset, ne päästivät ihmiset vapaaksi, kun näkee miten. Ja Jumalan kirkkaus laskeutuu seuraavana yhden. Niin se laskeutuu siellä ja saa antaa tarinassa siellä, kun hän antoi sen ilmestyksen siellä. Miten siellä tuon seurakunnassa, ja ensin oli siellä Israelin seurakunnassa, mutta sitten kun siellä oli niitä väärä Jumalan palvelusta, niin Jumalan henki, pyhä henki ei voinut olla siellä, vaan se poistui ensin sinne kynnykselle, ja sitten se poistui koko
kokonaan sillä. Ja tänä päivänä moni seurakunnan kohdalla se on arkipäivä, että Jumala pyyhi sen poistunut sinne seurakunnan keskeltä. Ja sen tänne siellä on maskeutunut sellainen sitoulua paha henkiä. Sitten siinä on paljon niitä siteitä ja siellä yritetään taistella, yritetään viedä tuota evankeliumia monellakin tavalla. Ja niin sitten niin on tullut lupauksia siitä, että Jumala alkaa se myöskin mutta valtion kirkkojen kautta on sitten alkaa tuota herätystä viemään eteenpäin, koska vapaassa suunnassa on tullut, siellä on vinnuttu vääryyteen, on annettu, oltu haurinia ja monen muille asioita tullut seurakunnan keskellä, on annettu julistaa oma itseä ja oma, siellä aina missä on ihan se valta, siellä julistaa, että minä, se tulee se oma minä aina, minä olen esiin, mutta siellä missä pyhäkin on saanut kastaa oikein uudessa, että missä on herätystä seurakunnan keskellä, niin siellä on Jeesus Kristus keskeisenä, ihminen omaan sen. On vaan se liha ja pellollaan, siinä tulee se Jumalan pellolla, ja ihminen on oikein aralla tunnulla, oikein nousee sinne puhumaan, ja siellä tulee se oikea Jumalan suhde silloin, ja silloin ihminen kokee, ei mitään heikkoutta, niin mutta silloin se pyhyys on juuri sellainen, mitä lähempänä Jumala ihminen vaeltaa, sen arempana hän tuntee, oman syntisyytensä, ja hän tuntee se, että vaan armostahan saa voi palvella Jumalaa, ja hän, silloin tuo Jumalan pyhyys ja tuo kirkkaus lasketuu seurakunnan keskellä ja silloin tuo seurakunta kasvaa Jumalan virvoittamusta, pyhän virvoittamusta vaikutuksesta ja ajansa armiohjat alkavat vaikuttaa ja siihen Jumala on nyt viimeinen seurakuntaa. Mutta kaikkella maailmassa tuo paus on lisääntymässä ja me saamme vaan imota siitä, että me voimme hänessä vielä taistella häneen, Jumalan puhuta taistelua, ja kun me silloin lepäämme vaan, ja tuo oikea Jumalan palvelus on sitä, se on lepoa, se on iloa ja rauhaa pyhässä hengissä, joka tähän on päässyt, niin tajuaa sen, että saatana voi käydä kaikki Jumalan jalopäärä, niin kuin se kaikki, mutta sellainen, joka on oikeassa suhteessa Jumalan, niin se on täysin turvassa. Jumala on suojannut hänen, hän on Jumalan kämmenellä, ja mikään ei voi häntä sitä vielä. Jumalan rakkaudesta ei mikään voi vielä. Ja sitten luetaanpa toinen korintolaiset 4 ja sitä 18. Ja, mutta me kaikki, jotka pettämättömin kasvoin, kun katselemme Herran kirkkautta kuin kuvasta, mistä muutumme samaan kuin kaltaiseksi kirkkaudesta kirkkaana niin kuin muuttaa Herra, joka on henki, sitten sitä 5 ja 1 eteenpäin. Sentään kun meillä on tämä virkaisen laukuuden mukaan, joka on osaksemme tullut, me emme lannistu, vaan olemme hyljänneet kaikki häpeelliset salatiet, niin ettemme vaella kavaluudessa, emmekä väärinä Jumalan sanaa, vaan julkituomalla totuudemme, jo suosittelemme itsemme jokaisen ihmisen omalle tunnille Jumalan edessä. Mutta jos meidän evankeliumimme on peitossa, niin se peiti on niissä, jotka kadotukseen joutuvat. Niissä uskottomissa, joiden mielet tämän maailman Jumala on niin sokaisun, ettei heille loista valkeus, joka lähtee Kristuksen kirkkauden evankeliumista häneen, joka on Jumalan kuva. Sillä me emme julista itseämme, vaan Kristusta Jeesusta, että hän on Herra, ja me teidän palvelijanne Jeesuksen tähden, sillä Jumala, joka sanoi, loistakoon valkois pimeydessä, on se, joka loisti sydämiimme, että Jumalan kirkkauden tunteminen, sen kirkkauden, joka loistaa Kristuksen kasvoista, levittäisi valoansa, mutta tämä aare on meillä saviostiossa, että tuo suunnittama suuri voima olisi Jumalan, eikä näyttäisi tuleva meistä. Ja tässä tuli jo paljon asioita siitä, miten se on tuo oikein sitten, kun miten tuo kirkkainen evankeliumi. Ja sitten itse, miten niin siitä Paavolikin, että me olemme hyljänneet häpeälliset salatiet, ja tänä päivänä on niin paljon uskovinkin keskuudessa tällä, että ollaan kyllä siinä seurakunnan kokouksessa sitten, ja sitten ollaan niin pyviä ja esitetään, mutta sitten kun päästään sinne nurkon taakse, päästään sen kotioloihin, ja sinne kotioloihin, ja siellähän se pitää se kristillisyyden, siinä työpaikalla, koulussa, kaikki, niin siellähän se sitten tulisi tulla esiin tuo, mikä siinä sydämessä todellinen tilanne on, ja siihen Jumala tahtoo kohtata meitä. Meidän ei tarvitse kuunnella sen saatana syytöksen hyökkäys, se kyllä syyttää meitä, että siellä olet sellainen, että sinä kykene siihen, se ensin houkuttaa syntiin, sitten syyttää meitä, mutta meillä on vapautus, Jeesus Kristus on meidän vastauksemme kaikissa, hän on meidän kaikki kaikissa, kun me vanhemme hänessä elämme ja vaellamme, niin silloin meillä on voitto myöskin tämän kaltaisissa asioissa näissä helmasynneissä, meidän ei tarvitse elää niissä, vaan me pääsemme vapaaksi niistä, ja Jumala on juuri tämän kaltaisen, tämä on vaan tuoda tätä evankeliumia, että tuo taistelu, kun hänen taistelunsa, hän meissä taistelee, niin meidän oma tuntummekin voi syyttää meitä, mutta Jumala on suurempi kuin meidän se oma tuntumme. Me olemme erilaisia, joillakin on juuri herkkä siitä, että niin on aina tuntee syyllisyyttä, ei koskaan voi päästä vapaaksi, mutta Jeesus Kristus tahtoo vahvistaa. Hän tahtoo näyttää pyhän hengen ja tulee uudistaa sillä tavalla, että saa kokea tuota pelastuksen riemua ja saa kokea,
Miten Jumala kun taistelee, Jumala kun uudistaa, niin se on täydellistä. Se pyhimmällä ei mitään osaakaan arvoa uskovan elämässä. Me voimme vaan iloita ja kokea sinne palvomaan Jumalaan. Ja se on mennyt osaamakin oikein. Ja siinä on se oikein voima sanaisuus. Iloitkaa, kun Paavalikin oli siellä vankiolosuhteessa. Kaikissa oikein suurissa ahdistuksissa. Iloitkaa, ja vieläkin minä sanon iloitkaa. Ja siihen hänkin vaikka oli sellaisessa olosuhteessa. Niin tänä päivänäkin kaikissa niissä vaikeuksien keskellä, missä me olemme, me voidaan kokea siellä. Jeesuksen Kristuksen läsnäoloa. Ja siellä, missä on mitä vainettuja seurakuntia, niin monetkin ovat sanoneet siellä, kun elivät siellä kommunismissa, niin siellä he kokevat sellaista Jumalan rakkautta, sellaista Jumalan läsnäoloa. Että nytkin sitten, kun se on kokenut tuon vapautuksen, he oikein kaipaavat sitä. Että vaikka he olivat silloin, elivät ihan hengen vaarassa ja suurissa ahdistuksissa, vaikeuksissa, ihan ruumiillisissakin kipuiden kärsimyksissä, mutta he siellä heillä oli se Jumalan ihmeellinen läsnäolo ja se tyydytti hänen sydämensä niin paljon, että he eivät voineet lakata, vaan he olivat jatkuvasti ylistyksessä ja palveluissa pyhässä hengessä. Ja siihen Jumala tahtoo pukea tuota ylistyksen vaipan tänä päivänä seurakuntien jokaisen uskonnon kohdalla. Ja tänä päivänä, jos sinä elät siellä murheessa ja tänä päivänä tuo masennus on iskenyt uskomattakin kohdalla, kun lukee noita tarinoita, siellä pyydetään rukousapua, mutta Jumala tahtoo antaa sinne. Ja tänä päivänä usko ihmiset ymmärtää tämä evankeliumi oikein, että ihmiset eivät voi auttaa, vaan Jumala auttaa, kun me vetoamme ääneen, vetoamme Jeesuksen Kristukseen, niin siellä hän kun laskee veren sen päällesi, niin siinä oli vapaa. Pyydä häntä, pyydä Jeesusta auttaa, niin Jeesus auttaa, hän tulee sinun sydämeesi, hän poistaa saatana vapisi sinun, pyydät Jeesusta auttamaan. Ja tämänkin ohjelman kautta uskon, että Jeesus Kristus on vaikuttanut ja tahto vaikuttaa. Ja haluan lukea vielä sitten Matteus 16 ja siitä 13 eteenpäin, kun Jeesus tuli Filippuksen kesäarjan tienoille. Kysyi hän opetuslapsen, että sanoivat, kenenkä ihmisen sanovat ihmisen pojan olevan. Niin sanoivat, muutamat Johannes Kastajan, toiset Eliaan, toiset taas Jeremia. Tai jonkun mun profetoista. Hän sanoi heille, kenenkä te sanotte minun olevan. Silloin Pietari vastasi ja sanoi, sinä olet Kristus, elävän Jumalan poika. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, autos olet sinä Simon, Joonan poika, sillä ei liha eikä veri ole sitä sinulle ilmoittanut, vaan minun isäni, joka on taivaassa. Ja minä sanon sinulle, sinä olet Pietari, ja tälle kalliolle minä rakennan seurakuntani, ja tuonin on portit eivät sitä voita. Ja minä olen antava sinulle taivasti valtakunnan avaimet, ja minkä sinä sidot maan päällä, se on oleva sidottu taivaassa, ja minkä sinä pääset maan päällä, se on oleva päästetty taivaassa. Ja tänä päivänä sinä voit kokea tämän. Ja tänä päivänä Jumala kysyy sinulta, että mikä on sinun suhde tähän Jeesuksen Kristukseen. Kenenkä sinä sanot Jeesuksen Kristuksen olevan? Jos sinä sanot niin kuin tässä Pietarikin sanoi, niin sinä olet silloin otollinen Jumalalle. Silloin Jumala on sinulle ilmoittanut tämän asian, vaikuttanut sinun sydämessä. Se kirkastanut sinulle tämän asian. Ja silloin sinä voit päästä perille. Millään muulla sinä et pääse perille. Jos sinä tahdot tunnustaa nyt Jeesuksen Kristuksen herraksesi, tahdot tulla uskoon, niin minä tahdon johdattaa sinut uskoon. Rukoile tämä syntinen rukous minun perässäni. Herra Jeesus, minä olen paljon rikkunut sinua vastaan. Minä uskon, että sinä olet Jumalan poika. Minä uskon, mitä Raamattu sanoo sinusta. Minä uskon, että sinä tulit lihaksi. Minä uskon, että sinä kuulit minun syntäni tähden. Minä uskon, että sinä nousit taivaaseen. Ja Raamattu minulta, minä nyt uskon kaikki syntäni anteeksi. Kiitos Jeesus, että juuri nyt tulet minun sydämeeni. Synnytät minut uudeksi ja annat minulle voimaa todistaa. Kiitos Jeesus, että olet nyt minun Herrani. Amen. Ja nyt minä Jumalan palvelijan julistan sinulle. Kaikki sinun syntesi on Raamattu venoten anteeksi annettu Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Ja uskottavaa nyt ei siltä, miltä tuntuu, vaan mitä Jumalan sana sanoo. Se on todellisuus ja se pätee. Sinä olet uudessa syntynyt, koska Jumalan sana sanoo näin. Ja Raamattu sanoo vielä, että syömän uskomatona vanhurskaaksi ja suuntumuskilla pelastuna. Sinä olet nyt Jumalan lapsi. Alat rukoilemaan joka päivä ja alat lukemaan Raamattua joka päivä. Ja haluat uskomasti yhteyteen. Niin Jumala johdattaa sinut oikeisiin paikkaan ja seurakuntayhteyteen. Sitten haluan rukoilla kaikki muutkin puolesta. Herra Jeesus, sinä näet nyt kaikkia, missä on kipua, missä on ruumiista tai henkistä, mitä tahansa kipua. Jeesus Kristuksen nimessä, minä tulen kaikkia tällaisia sairauksia kipuja vastaan ja ihmisiä, jotka riivaavat tuolla. Minä käsken riivaan ulos Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä, halleluja. Kiitos Jeesus, että tänään nyt lasket tuohon kätesin kaikkien tällaisten tarvitsevien puoleen. Jeesuksen Kristuksen nimessä, minä julistan täydellisen vapautuksen, halleluja. Kaikki kivut on poistettu Jeesuksen Kristuksen nimessä, kaikki sairaudet parannettu. Jeesuksen Kristuksen nimessä, olkaa sinut. Ylisty Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.